Joo. Onko tää meidän tiimit vai? Oh, pelkällä pistoolilla sitä juttu. Mä luulen oikeesti varmaan aloitan koko piilu ja ammu. Siis... Mä varmaan, että defendissä on tullut ihan kaikki se. Ensimmäistä 15 sekuntia. Mä kaikki ketkä on niinku hossu. Mä menen 15 sekuntia, et mikä se satana hossu. Mä saan. Minä. Mä vittu yks Rainforce. Älä seuraa mua! Sehän on joku sisällä. En mä siiä! Jätkät! Jätkät pistolilla! Vittu ei saatana! Missä se tiimi on? Vissiin puule. Mitä sun nyt tekee mihinkään? Ai juuri! Toi ääni! Ei olla! Kuolen nyt! Mistä on ladella automaattisesti? Ei se lataa auto. Tässä on vippaat tässä jo. Ai! Hei! Nostakaa! Hei! Jäämät! Missä se on? Missä vittuissa on? Ei, se on oma! Ai vittu! Ai mitä vittu? Ai se pihuu! Mä yritin pelastaa, mä juoksin ulos ja nyt on... Ai! Ai! Patiolla yks. Mitä tää on pihuu? Nice! Tässä voi mennä juosta ulkoreikin, kun saadaan. Mä tää on pihalla äijä. Apua! Ei! Varo! Back me! Mitä vittu oikein? Ai! Ei! Kuka? Ei! Kuka on auta sen Jeesuksen kanssa pihalla? Ai! No joo, siellä on vittu automaattipistoli. Näetä. Se on aulassa yksi tyyppi, mä en tiedä kumman puolesta. Tulkaa yksi kerralla, älkää kaikki samaan aikaan. Mikä toi oli? Helvetti. Missä ne on? Herpetti tapahtuu. Kaikki on aula rapu. Mikä tää puukko ei toiminut? Mitä vittu vaan? Mikä tää puukko ei toiminut? Mitä tää tapahtuu? Kasalla on. Se hyvä. Se on numero 8. Se on numero 8. Mene! Mene! Kuka tää shieldi jääpä? Herra jumala! Mäkin kuulee joku shieldi jääpä. Millä on mun? Ai se ottaa sinne. Kusetusta. Mi? Kuka on kiinni? Mega keitti, älkää saatana. Kuka on kiinni? Älkää vittu tulko saatana. Millä on? Tulee kellariin. Joku on lastenhuoneen ovella. Sit kun mä mietin silleen, että tää on... Ei vittu Ellu! Takanas yks, takanas. Vittu! Nice, nyt on kiire. Solo, solo, älä! Tappu, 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 tappu
Nyt kun tietäis kuka on missä. Sitä sun samassa huoneessa kaikki. Mikä vittu tachankka siellä saa? On päätty. Alha. Ei! No. Sitä mua jahtaa. Mä et siellä. Mä heitin vaan sammuneen. Kesti ja kauan.